Eipä he, tässä Jamin Kuparinen ja se olisi BJJ SM-kisat tulevana viikonloppuna ja tuttuun tyyliin ennakoidaan kolmen viisaan miehen voimi tätä ja mulla on tässä totta kai kumppaneina Janne-Pekka Pietiläinen ja Janne Maunonen. Hyvää iltaa herrat. Moro Janne. Hyvää iltaa. Mitäs Tampereella ja Jyväskylällä kuuluu? Hyvä, kuuluu ainakin Jyväskylään. Eihän täällä, talvi on tullut. Kiitos, ihan hyvää Tampereellekin. Tuossa on keitsi viikonloppu takana ja se meni ihan Warriorsin osalta ihan hyvin. Saatiin ensimmäinen keitsiottelun voitto ja ihan kaikin puolin ihan hyvä kuulla. Hyvä kuulla, että kaikki hyvin maassa. Jos mennään suoraan asiaan, eli minkä takia ollaan kokoonnuttu jälleen Skypein äärelle, on se, että suomalaiset BJJ-osaajat mittelevät jälleen Vantaalla taitojaan, ja nyt ollaankin sitten oikein isolla kaavalla kokoonnuttu, eli kaikki aika isoimmat SM-kisat, yli 400 osallistujaa, jos tarkkoja ollaan, niin 462 ottelijaa. Ja siellä on tuttuja nimiä, vähän ei niin tuttuja nimiä, mutta jos ihan tämmöinen yleinen kysymys tähän alkuun, niin miltä näyttää? Minkälaiset fiilikset on kisoista, Janne Maunonen? No hyvät fiilikset on kisoista ja hyvältä näyttää myös. Tuossa on ollut paljon spekulointia, että onko ollut järkevää erotella purppurat omaksi sarjakseen tuossa ruskeiden ja mustavyöstä alle. Mutta nyt näyttää siltä kyllä vahvasti, että siitä on hyötyä. Tuolla on 82 ja 76 purppuroissa 17 kilpailijaa molemmissa. 70 on 12 ja sen lisäksi 88 8 ja 94 7. Et sillä rupeaa olemaan varsin hyviä sarjoja jo noissa purppuravöisissä. Sen lisäksi ruskea mustavöisissä 94 on 7 kilpailijaa ja 88 5 kilpailijaa, niissäkin rupeaa olemaan jo ihan taistelua, että pääsee sinne kultamitaleille tai edes finaaliin asti. Että kyllä tämä näyttää hyvältä ja uskon, että kisoista tulee äärettömän hienot. Mitäs ajatuksia JPP:llä? Joo, on siis niinku hienoa, että taas on osallistujamäärä. On taas isompi kuin koskaan aikaisemmin. Muistaakseni viime vuonna jäätiin pikkusen, 2014 jäätiin vähän niin kuin edeltävästä vuodesta snadisti alle. Ja silloin niin kuin heräsi ensimmäisen kerran tämmöinen ajatus, että olisiko nyt joku katto tai tasanne saavutettu, mutta siitä sitten mentiin tänä vuonna taas heittämällä ohitte. Et ihan hieno huomata, että kilpailijamäärät entisestään kasvaa. Ja ihan, tämä nyt vastaa taas mihinkään kysymykseen, mutta mulla tuli niin kuin, kun mietin nyt taas kerran, kun aina kun arvokisat tulee ja siellä on varsinkin nämä Suomen mestaruuskilpailut ja siellä on tämä vyöluokittain käytävät nämä sarjat, niin mulla on tämmöinen statementti, että se että niin kuin, onko siellä esimerkiksi purppurat omana sarjanaan, niin se on niin kuin arvovalinta. Siinä tehdään mun mielestä niin kuin arvovalinta kahden asian välillä. Ja mä en tiedä, kumpi näistä asioista on arvokkaampi, mutta on kaksi asiaa, mistä pitää valita. Jos ne purppurat olisi siellä ruskeiden ja mustien pöytien kanssa samassa, on totta, että silloin Suomen mestaruuden arvo olisi vähän korkeampi. Niistä käytäisiin snadisti kovempia kamppailuja. Ja siihen joutuisi tekemään vähän enemmän duunia, ja silloin ne Suomen mestaruudet olisi snadisti ehkä kiistattomampia, koska nyt joudutaan pikkusen toteamaan, että saattaisi purppuravöissä olla ihan vahvoja haastajia ihan sinne ylimmänkin vyöluokan Suomen mestaruuteen asti. Eli tämä on se argumentti sitä purppuroiden erottelua vastaan. Mutta sitten toinen argumentti on se, että me valitaan siitä, että onko se SM-kisojen taso absoluuttisen kova vai onko se niin kuin lajin
yleistä kehitystä tukeva. Ja tämä linja, mikä nyt on, niin on vahvasti niin kuin yleistä kehitystä tukeva. Se, että noita kilpailijoita on noin valtavan paljon, niin se niin kuin edistää lajia. Tuossa on niin kuin kahden asian välillä tehdään semmoinen arvovalinta, on se, että halutaanko me, että meillä on parhaat mahdolliset SM-kisat vai sitten lajia, niin kuin lajin kehitystä parhaalla mahdollisella tavalla tukevat SM-kilpailut. Enkä niin kuin, mä en nyt halua ottaa tähän kantaa, mutta tämä on niin kuin se, tällainen mä sen näen, että tässä on kaksi arvoa, mistä pitää valita. Ikävää, että sä mainitsit, että sä et halua ottaa kantaa, koska olisin juuri seuraavaksi sitten kysynyt, että mikä on henkilökohtainen mielipiteesi, että tässä on nyt menty tällä tavalla, mutta miten olisi pitänyt tehdä. Sä sanoit, että sä et halua ottaa kantaa, haluaako Janne M. ottaa kantaa? No voin ottaa kantaa, kyllä. Ja olen sitä mieltä, että suomalaisten kilpailuiden ja Suomen brasilialaisen jiu-jitsun liiton tehtävä on nostaa jiu-jitsun tasoa Suomessa. Oikeat voittajat kyllä löytyy noistakin kilpailuista. Ja sanoisin, että se, miten Suomesta tehdään kansainvälisiä menestyjiä, niin on se, että me saadaan porukkaa nousemaan sinne mustalle vyölle kohtuullisen nopeasti ja kilpailemaan NS korkealla tasolla ja oppimaan sitä voittamista. Mä näkisin, että se, että liitto on valinnut selkeästi sen, että ne vie sitä tasoa ylöspäin sen sijaan, että lainausmerkeissä jääräpäisesti pidettäisiin kiinni siitä, että se kilpailullinen taso niin kuin ottelijoiden, miten sen sanoisi, se, että mahdollisimman moni saa osallistua siihen korkeimpaan sarjaan, niin siitä ei ole pidetty kiinni, vaan on nimenomaan tehty mahdolliseksi se omassa vyöarvoluokassa ja omassa tasoluokassaan kilpaileminen, niin mä uskon, että se kantaa pidemmälle ja tuo sitten näitä tulevaisuuden huippumenestyjiä pitkällä juoksulla. Joten olen sitä mieltä, että hyvä juttu. No jospa pelaan tässä nyt sitten tämmöistä pientä takapirua ja kysytään näin, että selviikö tässä nyt kuitenkaan se best of the best? Selviää. Jokaisen sarjan best of the best selviää tässä kyllä. Se, että selviääkö absoluuttisesti Suomen paras, niin selviääkö se koskaan? Niin, sitä voi jokainen kysyä itseltään. Joku joskus sanoi, että niin kauan kuin Janne-Pekka Pietiläinen ja Marko Helén on pois kilpailuista, niin Suomen parasta ei koskaan saada selvitettyä. Niin. Viisaita sanoja. Voidaan tästä varmaan jokainen voi näitä sanoja miettiä sitten hetken päässä, mutta jos siirrytään tästä näihin osallistujiin, niin kuin tuossa mainittiin, niin suuri liuta on miehiä ja naisia saapumassa Vantaalle. Ja niin kuin tuossa lyhyesti ja nopeasti mainitsin, en tiedä, tuliko teidänkin korviin, mutta on tuttuja kisaajia ja on aika paljon sitten enin tuttuja kisaajia. Ja tuossa aikaisemmin, kun ennen tätä nauhoitusta sovittiin vähän, että taas on niin paljon kisaajia, että me keskitytään sitten tähän niin sanottuun eliteen, eli musta ja ruskea vöisiin. Koska ei vaan yksinkertaisesti aika, ei vaan riitä siihen, että käytäisiin jokainen kilpailija ja sarja läpi. Sen sijaan, että käytäisiin nyt tylsästi jokainen painoluokka läpi, jos tehdään tämmöistä vähän niin kuin yleistä keskustelua. Nyt kun katsoo näitä ottelijoita miehissä, niin puuttuuko sieltä ketään teidän mielestä selkeästi? Ja otetaan vaikka tuosta JPP aluksi hänen mielipiteensä. No, se on ehkä sellainen tautologinen kysymys, koska siihen, että sillä on joku sieltä, sieltä joku nimi niin kuin puuttuu, niin siihen on aina joku syy, että minkä takia se kaveri nyt ei ole sitten ottelukunnossa tai ei ole sitten siinä asemassa, että ottelisi Suomen mestaruudesta, että
Et en mä nyt oikein voi sanoa, että sieltä nyt niin kuin... Okei, käännetään se näin päin. Onko siellä joku nimi, joka on ilo nähdä siellä? Esimerkiksi. No, näin, se mikä on ilo nähdä, niin esimerkiksi se, että Jesse Urholin on mukana. Se on tavallaan niin kuin, se on sillä tavalla ilo, koska kyllä niin kuin, joskus vähän samankaltaisessa tilanteessa ehkä olleena, niin tuossa vaiheessa niin kuin, helposti niin kuin, ne SM-kisat jää myös käymättä. Et, niin kuin, kun eihän hänellä nyt siellä ole ihan hirveästi semmoista uutta voitettavaa tai uutta todistettavaa, niin siinä niin kuin, helposti ne kisat voisi myös jäädä käymättä ja todeta, että niin kuin, nyt on niin kuin Lissabonin kisat on tuossa kohta jo ovella. Että niin, niin kuin helposti, niin on hienoa, on niin kuin mun mielestä hatunnostoarvosta, että hän niin kuin edelleen tulee ja laittaa sen, niin kuin sen ykkösottelijan niin kuin tittelin tai asemansa niin kuin siinä likoon. Niin kyllä se on mun mielestä siitä pitää muuttua. Jää helposti huomaamatta, mutta niin kuin täytyy vähän nostaa hattua. No tämän mä haluan kysyä sulta. Mainitsit tuossa, että vähän niin kuin samankaltaisessa tilanteessa ollaan ja hetken kolme mennä Janne M:n mielipiteeseen, mutta haluan sulta nyt kysyä, niin onko tässä nyt sitten se, no ei nyt riski, mutta minkälainen tilanne se Urholinen on, kun hänellä on nyt niin se niin sanottu niin kuin maalitaulu selässä, että hän on selkeästi se turnauksen ehkä kuumin ottelija ja niin kuin sanoi tässä, että ykkösottelija, niin varmasti kaikki haluaa hänestä saada sen päänahan, niin tuleeko siitä sitten semmoisia ekstra paineita hänelle, että nyt on pakko suoriutua ja kun on se ukko, niin on pakko niin kuin voittaa. Luuletko, että siitä tulee niin kuin ekstra suorituspaineita? Kyllä siinä helposti sillä tavalla käy, mutta se niin kuin on, toivoisin, että niin ei kävisi, koska se myönteinen tapa nähdä nämä niin on se, että koska nämä SM-kisat nyt ei hänen niin kuin uransa kannalta ole enää, niin kuin niitä oikein voi millään tavalla pitää erityisen tärkeinä. Se, että voittaako ne tai ei voita, niin ei vie niin kuin eteen eikä taakse. Mutta se, että niinku niitä voi pitää niinku harjoituskilpailuna, niinku kilpailutuntuman ylläpitämisenä, niissä voi ehkä kokeilla jotain sellaista, voi jotain vähän uutta kokeilla. Että niinku, et jos niitä ne voi olla niinku semmoisia niinku astinkiviä noihin isompiin kilpailuihin, mutta se, että jos sitä, se niinku helposti menee, että siinä vähän sitten pelkää häviämistä taikka ottaa siitä niin kuin liikaa paineita, mutta eihän se nyt hänen, niin kuin, jos katsotaan urheilullisia merittejä kokonaisuutena, niin ei se nyt hänen niin kuin asemansa horjuta, vaikka joku hänet tona viikonloppuna niin kuin voittaisikin. Et sillä niin kuin toivon, että se ei muodostu liikaa niin kuin paineiden asettajaksi, vaan pystyy käyttämään näitä niin kuin kilpailuja niin kuin hyödyntään. Että nämä on niin kuin astinkiviä kohti noita kansainvälisiä kilpailuja. Mutta ymmärrän, että niinku moni muu näkee hänet vähän semmoisena maalitauluna, vaikka sitten semmoisena päänahkana, mikä nyt on saatavilla. Mutta toivon, että hän itse ei sitä sillä tavalla näe. Vielä yksi kysymys. Olisiko se jonkun muun ottelijan, niin kun, tekisikö se heidän, jos nyt kävisi niin, että joku tuosta nappaisi Jesse Urholinista vaikka submission-voiton, niin, tai siis alistusvoiton, niin olisiko se niin kuin yllätys? Kyllähän se yllätys olisi. Kyllä niin kuin todennäköisyys vaihtoehto on, että hän harjaa sen 9-4 ja mikäli osallistuu avoimeen sarjaan, niin harjaa senkin. Et kyllä kaikki muu siitä poikkeava on kyllä sitten yllätys ja ihan kohtuullisen kokoinenkin yllätys. Että kyllä näin on. Okei, asia kunnossa. No sitten, Janne Maanonen, sinulle sama kysymys. Eli onko iloisia yllätyksiä täällä Elitessä? No Elitessä on kyllä iloisia yllätyksiä. Tuossa 94-sarjassa löytyy Perttu Laitila ja Jasse Junkkari, ketkä on kivoja nähdä taas tuolla niin kuin SM-tasolla matolla. On niin kuin kovia jätkiä ja pitkään ollut sivussa noilta kilpamatoilta. Jassehan on tehnyt paluun matoille jo tänä syksynä tuossa aikaisemmin, mutta nyt myös SM-kisoissa, ja on kyllä tosi kiva nähdä kilpailemista sekä Jassa, mutta varsinkin Laitilan Perttu, mitä ei ole hetken aikaa näkynyt tuolla SM-kisamatoilla, eikä oikeastaan muillakaan kisamatoilla, niin
sieltä löytyy hyvät täkyt. Ja sitten myös 88 Marko Nyyman, joka on ollut pitkään pois jujutsu-kilpailumatoilta, niin on kiva nähdä tuolla sitten kilpailemassa. Mites itsellä pisti silmään? Nyt täytyy tietysti myöntää, että en ole ihan hirveästi seurannut näitä niin kuin muita kisoja, mutta Kari Vartiainen huomasi hänen nimensä tuolla. Että hän joo. On mukana ja se on mun mielestä hieno asia. Että joo, siellä on Kari Vartiainen on mukana. Varmaan sai tuosta takakuristus supermatsista jonkin verran virtaa lähteä myös sitten SM-kisoihin. Et se on hieno juttu, että Kari on siellä. Ja tuossa aikaisemmin puhuttiin, niin siellä on myös Timo Raivari Suhonen tuolla sinivöisissä isoissa pojissa alle satkuissa. Täällä on kyllä paljon kokemusta löytyy niin kuin leveältä laidalta niin sanotusti. Ja yksi nimi, minkä myös haluan tästä elitestä nostaa, mies, jota ei ole pitkä aikaa nähty takakuristuksesta, kun kerran mainitsit, niin takakuristus kakkosen pääottelussa Stonefacein lukottanut Riku Hapulahti, niin hän näyttää myös nyt sitten tehneen comebackin niin sanotusti. Hän oli pitkä aikaa semmoinen, niin kuin oli hävinnyt täysin sen ottelun jälkeen, niin nyt miehen nimi näytti ilmestymään tänne ja saa nähdä sitten, että missä. Rikuhan oli vissiin Intissä, että siinä oli tämmönen sitten este tässä Riksonin uralla tässä hetken aikaa, että kaverihan on hyvin, hyvin nuori. ja tosissaan ilmeisesti oli nyt armeijassa ja sen takia ollut pois tänä vuonna paljon noilta kisamatoilta. Okei, tuossa taannoin asiasta tämä keskustelija mieti, että hän oli aikamoinen kuuma ottelija siinä ja vähän sitten hävisi niin kuin skenestä niin sanotusti. Niin saa nähdä nyt sitten, että jatkuuko tämä hot streak niin sanotusti. Se nähdään kyllä. Siellä on kovat jätket vastassa siinä 76-osissa, mutta niin kyllä Rickson on aina kova ja uskon, että ei toi, mikäli oikein muista, niin Intissä oleminen, niin varmastikaan miesti siitä kyllä kovastikaan huonontanut ainakaan. On kuullut, että on myös päässyt treenaamaan ihan jollain tapaa viime aikoina myös. No tuossa IPP vähän mainitsikin, että Jesse Urholin taitaa vähän niin harjoitat kokonaan tämän setin, niin oletko samaa mieltä vai löytyykö hänelle kengittäjä, onko Junkkari esimerkiksi sellainen kaveri, joka pyöräyttää, on musta hevonen vai onko sitten Urholin täällä hallitsee koko peli? Niin, kaikkihan on mahdollista. Kuka vaan voi melkeinpä kepittää kenet vaan tuolla ruskea ja mustavöisissä, jos niin kuin kohille osuu, mutta hullua olisi olla veikkaamatta Jesseä sekä tuon 94-osten että niin kuin avoimen painoluokan voittajaksi. Avoimessa painoluokassa toki siellä on myös Jessen velipoika Riku, joka kanssa miehillä on ollut kyllä kovia vääntöjä ja katsotaan, että kumpi sitten tulee noissa kisoissa olemaan se kovempi kamppailija sitten siinä avoimessa painoluokassa. Uskon, että molemmat sinne avoimeen painoluokkaan menee, ellei mitään loukkaantumisia tapaa. No, nyt täytyy sanoa, että sinänsä ihme olla IPP, oliko lisättävää? Joo, mä taas jaarittelen sen verran, että toi on sillä lailla hauska, taas niin kuin sellaisia pikkukluuta, mikä kertoo, kuinka paljon mennään eteenpäin. On se, että niin kuin Suomen aivan kärkitason ottelija, niin kuin, että kun sinne tulee sinne ottelemassa tulee tauko, niin se syy on asevelvollisuuden suorittaminen. Koska siitä ei vielä siirtyminen. Niin, kun ne niin kuin vielä tovi sitten, niin kuin se oli kun joku ottelija niin kuin vähän katos tai siihen tuli katkos, niin ne syyt oli jotain niin kuin luokkaa tekee tohtorin väitöskirjaa, tekee jotain muuta akateemista lopputyötä, sai ensimmäisen lapsen tai toisen lapsen ja tämmöisiä yleensä niin kuin aika sillain niin kuin enempi tuommoista 30 oiretta kuvastavia niin kuin elämäntapahtumia. Nyt kärkiottelijoiden uraan tulee pikkunotkahdus, kun siellä välissä suoritetaan asepalvelus.
Niin toi on taas niitä kluuta, että ollaan muuten nyt kähetty aika paljon eteenpäin. Joo, onhan toi, toi aika hassu. Mä haluaisin semmoisen asian nostaa, mikä pisti silmään, että me ollaan puhuttu nyt tässä aika monen tovi, melkein 10 minuuttia musta ruskeavöisistä ja nimeä Tero Pyylampi on mainittu kertaakaan. Aika muista, kun miettii, että me ollaan näitä hommia nyt tehty teidän herrojen kanssa jo kuitenkin kohta vuoden, 1,5 vuoden kerran, ja taitaa olla ensimmäinen kerta, kun tämmöinen tilanne on päässyt käymään. Mikäs se on? Onko Teron aikakausi ohi? Vai onko vaan muut nimet kiinnostavampia nykyään? Ei Teron aikakausi kyllä ohi ole, ei missään tapauksessa. Sanotaan, että Jesse on ollut vaan kovemmassa liekissä viime aikoina. Että kyllä Tero oman paikkansa sieltä ottaa, ja sanotaan, että Jesse ja Tero tulee ottaa varmasti kovat matsit tuolla avoimessa painoluokassa, ja Tero luultavasti harjaa oman sarjansa. Mutta sanotaanko, että ehkä Teron kohdalla se on jujutsussa semmoinen niin sanottu household name, eli kaikki tietää Teron kovaksi. Toki kaikki tietää myös Jessen kovaksi, mutta nyt pitää muistaa, että nämä on Jessen ekat kilpailut ruskean mustamiesten sarjassa. Ja se, että kaveri on ekoissa kisoissa ruskean mustamiesten sarjassa, selkeä ennakkosuosikki sekä omassa sarjassaan että avoimessa painoluokassa, niin, ja omassa painoluokassaankin on kuitenkin 3 mustamiestä kilpailijaa, niin se kertoo miehen mielenkiinnosta myös jotain, että se nostetaan sitten heti sinne ylös. Onko tässä nyt käynyt niin, että Jesse on ajanut niin kuin Teron ohi? Eikö tämä nyt voi nähdä, että, niin kuin, että, niin kuin, ainakin tämä meidän asiantuntijaraati yrittää keksiä jotain uutta sanottavaa? Niin kuin, jos pystytään niin kuin, vähän niin kuin, jotain niin kuin normaalista spekulaatiosta poikkeava. Ei vain tietysti niin kuin, Tero on nyt ehkä siinä vaiheessa, että hyvin todennäköisesti harjaa tuon oman painoluokkansa ja sitten niin kuin, on vähän niin kuin kakkossuosikkina sitten tuohon avoimeen sarjaan, mutta se, että ehkä nyt tällä kertaa se tässä vaiheessa se niin kuin se ihan kuumin nimi on toi Jesse Urholin, mutta kyllähän se on jo niin itsestään tai hyvin itsestään selvänä pidettävää, että hän sen oman painoluokkansa voittaa, ja mutta täytyy sanoa se vähän samalla tavalla kuin Jesse, että on niin kuin hienoa, että toi Terokin taas on kuitenkin niin kuin varmaan 10 SM-kisat käynyt putkeen, niin taas viitsi osallistua näihin ja vaikka niin kuin SM-kisat on voitettu ties kuinka monta kertaa, niin laittaa taas sitten sen likoon. Kyllä sekin niin kuin ihan hatunnosto arvoinen juttu on. Asia kunnossa jäi vaan vähän mietityttämään tämä onko tullut sukupolven vaihdos, jos tämmöistä termiä on korrektia käyttää tässä vai. Mutta anteeksi, mä nyt taas poikkeen taas aiheesta, mutta siinä on ehkä vähän nyt se, että nythän kisoissa pikkusen on noin avoimet sarjat, ei ole nyt johtuen siitä, että ne otellaan siellä siinä vaiheessa, kun otellaan ja palkinnot on mitä on, niin nythän niin kuin avoin sarja ei ole näissä se ihan kuumin sarja. Tai sanotaan, että kun ottelijoiden motivaatio osallistua siihen on aina vähän vaihteleva, niin se, että tämä keskustelu olisi hyvin erityyppistä, jos siellä käytäisi se avoin sarja, jos me tiedettäisiin, että nämä kaikki osallistuu avoimeen sarjaan ja että se avoimen sarjan voitto on heille tärkeää, niin tämä olisi erityyppinen keskustelu. Silloin tämä Jesse ja Teron vastakkainasettelu olisi aika paljon kirkkaampi. Nyt me ei niin kuin tiedetä esimerkiksi, että tuleeko molemmat herrat osallistua avoimeen sarjaan. Niin, onko oikein tulkita tästä, että enää ei se kunnia ole se pääasia, vaan että katsotaan kuka on Suomen paras, vaan siihen pitäisi saada sitten, että ei enää otella siitä, että kumpi on parempi, että se ei riitä niin kuin tuommoiseksi motivaatioksi osallistua siihen avoimeen. No ainakin se, sanotaan näin, että jos siinä olisi tuommoinen aspekti, niin silloin se avoin sarja pitäisi käydä joskus muullon kuin se niiden omien painoluokkien jälkeen, kun ottelijat on sen niin kuin oman painoluokan jäljiltä jo täysin niin kuin erilaisissa tilanteissa. Jollain on 1 matsi oteltuna ja jollain on 3 kovaa matsia oteltuna, ja sitten siellä on niin kuin jo X määrä semmoisia pieniä vammoja podettuna niistä,
Että tavallaan se, että kun se otellaan, jos se otellaan sinne painoluokkien päälle, niin silloin sitä ei oikein voi pitää sellaisena ihan niin kuin best of the best juttuna, kun ottelijat on vähän eri jo niin kuin, erilainen niin kuin kisaviikonloppu alla. Näin mä sen näkisin, että... Miten se sanotaan, että pitäisikö sitten jotenkin siitä järjestää semmoinen erillinen eventti tuohon, vai mikä se olisi sitten se oikea ratkaisu? Näissä kaikissa on niin kuin hyviä ja huonoja puolia. Joskus, ja nyt taas niin kuin muistelen niin kuin kultaista mennyttä aikaa, joskus SM-kisoissa avoimet sarjat oteltiin ensimmäisenä. Et se oteltiin ensimmäisenä, silloin kaikki ottelijat oli freesejä, ja silloin ottelijat oli freesejä, ja myöskin palkinnot oli avoimessa sarjassa niin kuin oli merkittävimmät palkinnot. Et sinne niin kuin osallistui silloin, ne motivoi niin kuin kaikki omien painoluokkiensa parhaat ottelijat oli kyllä hyvin motivoituneita osallistuun avoimeen sarjaan, ja se oteltiin sinne heti kärkeen. Et jos tämmöistä nyt haluttaisiin, niin se olisi se tapa. Et se olisi siellä kärin ensimmäisenä, ja palkinnot olisi niin kuin merkittävimmät avoimessa sarjassa. Mutta en mä tiedä, onko se niinku tarpeellista tai mitä kaikkia varjopuolia siitä tuli, mutta mitäs? Mut tää olisi sillä tavalla se saatas sinne niinku prioriteetiksi. No mitäs mieltä meidän promoottori Janne Maunonen ideasta? Liittohan muuttaa käytäntöjä ensi vuonna. Avoimen painoluokka ilmoittaudutaan taas etukäteen, niin sinne voi osallistua kaikki, ketkä osallistuu myös normaali painoluokkiin. Riippumatta siitä, osallistuvatko he, tai siis päätyvätkö he mitaleille vai ei. Nostavat myös tätä rahallista korvausta tai rahallista palkkioa sitten siitä avoimen painoluokan voitosta, ja sitä kautta varmasti saadaan lisää kiinnostuneita sinne avoimeen painoluokkaan. En tiedä, mitä se tekee aikataululle. En osaa itse henkilökohtaisesti sanoa, että pitäisikö avoin painoluokka kilpailla SM-kisoissa normaali painoluokkien jälkeen vai niitä ennen. Näen avoimen painoluokan vähän tämmöisenä niin kuin kuriositeettina. Semmoisena, että isoissa kisoissa, kun olet voittanut avoimen painoluokan, niin olet tosi kova jätkä tai likka. Suomessa tällaista todistelun tarvetta ei ole havaittu olevan, joten sinänsä se avoin painoluokka ei ehkä ole niin korostuneessa asemassa Suomessa, mitä se on sitten kansainvälisesti. Olisiko sitten järkevämpää järjestää ihan oma tapahtumansa, missä olisi kaikki best of the bestit, niin mahdollisesti, mutta niin se ei tietenkään ole aina kovinkaan helppoa. Mutta en näe sitä niinkään huonona asiana, että avoin painoluokka otellaan omien sarjojen jälkeen seuraavana päivänä. Enkä tiedä, miten se muuttuu ensi vuonna. Haluaisin itse henkilökohtaisesti, koska jiu-jitsu ja koska siinä aina tärkeää voittaa avoin painoluokka, niin haluaisin nähdä avoimessa painoluokassa enemmän porukkaa. Haluaisin nähdä siellä ne kaikki kovimmat siitä vyöarvosarjasta. Mutta niin en ole kovinkaan surullinen siitä, että ne ei niin hirveän suosittuja viime aikoina ole olleet. Vähän kaksipiippunen juttu. No, olisiko näistä mahdollista näistä, ja nyt sitten saa korjata, jos lähden ajatusleikissä, niin ihan hakoteille, mutta näin lajin ulkopuolisena ihmisenä, joka katsoo niin kuin hyvin, hyvin kapealla kuvaputki näyllä, ja miksi tätä nyt kutsutaankaan lajia, niin jotenkin voisin, ja nyt haluan korostaa, että heti jos mä lähden nyt tässä minun visiossani väärille teille, niin pysäyttäkää minut, mutta jotenkin mä niin voisin kuvitella, että avoin sarja ja idea siitä olisi ehkä se kaikkein niin kuin helpoiten massoille markkinoitava, sitä voitaisiin helpoiten niin kuin siitä saisi semmoisen mediaseksikkelman, kun siellä on kuitenkin ne best of the bestit. Niin jotenkin mä voisin kuvitella, että kun mainitsit tuossa, että siitä tulisi se oma päivänsä tai oma eventtiinsä, niin
näkisin, että se olisi niin kuin erittäin kiihottava ajatus. Mielipiteitä tästä, mitä juuri sanoin. JPP vaikka siihen. Kyllä siinä semmoista kiinnostavuutta niin kuin olisi, koska nyt se on lajin kärki on pikkusen kapea sillä tavalla ja niin kuin hajautunut niin moneen painoluokkaan, mitä sivuhuomiona toi IBJJF:n painoluokkien tiheys, tai että ne on noin pienellä jaolla. Noin tiheellä jaolla niin vaan korostaa, kun niitä painoluokkia on suhteellisen paljon. Niin kyllä siinä vähän sitä on, että aika harvassa sarjassa tällä hetkellä nähdään semmoisia niin kuin mielenkiintoisia kamppailuja, tai sanotaan enempää kuin kahta voittajaa ehdokasta. Niin kuin, kyllä se sillä lailla, että saatais esimerkiksi ihan nyt heittona vaikka niin kuin 8-2 ylöspäin tai ihan miten vaan, mutta esimerkiksi 8-2 ylöspäin niin kuin joka painoluokasta yksi jamppa ja näiden kesken sitten jonkunlainen turnaus tai jotain, niin kyllä se niin kuin kiinnostava, en tiedä miten toteutettavissa se on, mutta kyllä se varmasti niin kuin lajiväkeä kiinnostaisi. Niin ja nyt avainsana lajiväkeä, voitaisiko se saada kiinnostamaan myös muita? Ei, koska jujutsu ei ole mikään yleisö laji. Ei se, on paljon. Ei se, jos halutaan niin kuin isompi väki kiinnostua, niin sitten tarvitaan sinne turnaukseen, tarvitaan joku meidän UFC-ottelijoista ja sitten Tuomas Simola sinne sekaan. Sitten. Tuossa oli hyvä esimerkiksi toi Berkut-turnaus Venäjällä. Siinä käytettiin rahaa ihan sitten jumalattomasti ja sinne hommattiin maailman parhaita jätkiä. Mä katsoin sitä striimiltä, niin siellä oli vähemmän porukkaa kuin takakuristusillassa. Puitteet oli ihan missä tahansa rockikonsertissa ja porukkaa oli ehkä 100. Se, että järjestetään mielenkiintoisia otteluita ja järjestetään jujutsu-superstaroja, tehdään jujutsu-superstaroja, niin ei ne kiinnosta kuin lajiväkeä. Tämä laji ei valitettavasti ole mikään yleisölaji, eikä tule oikeastaan koskaan olemaankaan. Se on myös omalta osaltaan tämä lajin hienous. Ei tarvitse houkutella massoja lehtereille, kun ne ei sinne muutenkaan tule. Niin laji voi pysyä melko omanlaisenaan. Niin. Aivan. No. Mutta semmoinen tapahtuma, missä olisi kaikki parhaat yhdessä sarjassa, olisi hirveän hyvä idea. Ehkäpä sitten jonain päivään joku rohkea ja ennakkoluuloton promoottori semmoisen järjestää. Toivotaan niin. Mutta ennakkoluulottomista promoottoreista voitaisiin siirtyä sitten, äsken käsiteltiin miehen eliten, miesten eliten, niin jos pureudutaan vielä tuohon naisten eliteen, niin sielläkin mielenkiintoisia nimiä. Tietysti, jos otetaan niin, sama tapa kuin tuossa miesten, niin paljon siellä on 12 osallistujaa. Onko ketään erityistä haluatte nostaa esille siellä? Janne M. vaikka alku. No joo, tuolta elitestä nostasin esille yllärin nimeksi tuon Anna Kavourain, joka on tehnyt paun kisamatoille nyt Suomessa. On ollut vaihto-opiskelijana ulkomailla tuossa hetken aikaa ja on nyt taas päässyt treenin syrjään kunnolla, kun on palannut kotiin ja sitten treenaa kunnolla ja lähtee nyt kisaamaan, niin siinä voi olla hyviä yllärin paikkoja niin sanotusti. Siellä on myös mielenkiintoista se, että tuossa alle 6-4 eliten naisissa on 9 kilpailijaa. Että se itsessään on jo niin kuin mainitsemisen arvoinen asia. Valitettavasti tuo plus 6-4 on vielä kovin kapea. Siellä Hanna, Venla ja Maiju. Onneksi Maiju nyt sinne sitten Hanna ja Venlan kanssa lähtee taistelemaan ja mittaamaan Örebro
Jyväskylän Akselin tyttöjen tämänhetkistä taistelukuntoa. Mutta no niin kuin niminä, niin siellä ehkä Anna on semmoinen, minkä nostaisin esille. Ja purppuravöissä kisa debyyttisen tekevä Nurmivaaran Liisa on kanssa mielenkiintoinen nähdä tuossa purppuravöisten sarjassa. No, onko JPP:llä jotain lisättävää? Janne kyllä aika hyvin noi sarjat kyllä veti summaan kyllä, että ei nyt oikeastaan lisättävää. Varmasti kovia taisteluita tulossa. Varmasti. Voitaisiin vähän tähän loppupuoliskolle keskustella BJJ:n tai siis SM-kisojen tulevaisuudesta. Niin kuin tuossa alussa otettiin puheeksi, niin ennätysmäärä kilpailijat 462 kappaletta ja, tai 462 ottelijaa, voitaisiin näin sen sanoa. Ja sehän on aika paljon. Siitä varmaan ollaan kaikki samaa mieltä. Mitä te näette tämän trendin jatkuvan tulevaisuudessa? Missä te näette tämän SM-kisat ensi vuonna tai sitä seuraavana vuonna? Tai sanotaan vaikkapa ihan 5 vuoden päästä. Onko siellä kohta 1000 kilpailijaa? Mitä tässä tapahtuu? Mitäs Janne M. sanoo? Mistä tämä kertoo, että tulee koko ajan lisää, joka vuosi kasvaa? No tässähän vaikuttaa se jonkin verran, että Suomen Brasiliaisen Jiu-Jitsun liitto on tänä vuonna päästänyt mukaan nämä Suomessa pysyvästi asuvat ja vähintään 2 vuotta Suomessa jo oleskelleet ulkomaalaiset kilpailijat, tai sanotaan vielä ulkomaan kansalaiset kilpailijat. Eli aikaisemminhan SM-kisoihin ei saanut osallistua kuin Suomen kansalaiset, mutta nyt tosissaan vähintään 2 vuotta Suomessa asuneet ja pysyvästi täällä oleskelevat ulkomaan kansalaiset saavat myös osallistua SM-kilpailuihin, mikä noudattaa myös muiden urheiluliittojen linjaa. On jopa ehkä hieman tiukempi kuin monella muulla. Esimerkiksi yleisurheilussa ja taekwondossa se on vain vuoden verran, mitä pitää Suomessa asua ennen kuin saa osallistua SM-kisoihin. Niin se jonkun verran on nostanut tota kilpailijamäärää. Mutta uskon, että se tulee tästä kuitenkin vielä jonkin verran nousemaan tuo kilpailijamäärä, mutta en tiedä kuinka paljon. Toivotaan, että se 500 kilpailijan rajapyykki menee rikki jo ehkä ensi vuonna. Mikä? Mutta uskon, että jonkin verran noustaan, mutta jonkinlaisessa mediaanissa varmaankin ollaan. Mikä sä uskot, että se katto tulee olemaan? Onko se 1000 ihan, niin kuin, onko se ihan höpö puhetta? Se on varmasti höpö ja hevohumppaa, mutta en usko, että 1000 kilpailijaa Suomesta saadaan suomalaisiin kisoihin, jossa on vain adult-sarja, niin en usko, että edes Finnish Openit voi kasvaa niin isoksi. Mutta se 500 kilpailijaa voidaan saada rikki, ja Finnish Openeissa, kun tuo sana rupeaa leviämään kunnolla ja ulkomaalaiset kilpailijat sen vahvemmin löytää, niin jopa 600 saattaa mennä jossain vaiheessa rikki. No, sama esittämäni kysymys IPP:lle, että miltä näyttää tai miltä kuulostaa 462 ja miltä näyttää tulevaisuus? 462 on tietysti fantastisen paljon. Se on niin kuin tosi hienoa. Ja se, mikä nyt tosiaan viime vuonna pikkusen niin kuin nitkahdettiin alaspäin, ja silloin niin kuin ensimmäinen spekulaatio oli, että olisiko nyt jonkunlainen katto saavutettu. No ei ollut saavutettu, siitä vielä mentiin ohitte. Jos tämä on täysin puhdasta spekulaatiota, paljonko näissä voi olla, mutta jos mä vedän jonkunlaisen spekulaation sillä, että jos ajattelee, että ihan sen myötä, kun harrastajat etenevät noissa vyöarvoissa, niin se, mikä sieltä niin kuin välistä puuttuu kokonaan on, tai mikä niin kuin voisi tulla ihan selkeästi lisää, niin jos ajatellaan, että siellä on purppuravöissä on nytten
korjatkaa, jos mä oon väärässä, mutta siellä on jotain luokassa niin kuin satakuntaottelijaa. Niin se ihan täysin luonnollinen kehityskulku olisi se, että siellä olisi niin kuin, sinne syntyisi väliin se ruskeavöitten sarja, missä olisi noin satakuntaottelijaa, ja sitten siellä mustievöitten sarjassa olisi suunnilleen saman verran kuin nyt ruskeiden ja mustieväiden sarjassa yhteensä, jolloin sinne, niin kuin, kyllä sinne semmoinen satakuntaottelijaa voi tulla vielä lisää ihan niin kuin ilman mitään niin kuin taikatemppujakaan. Niin kyllä se sillä niin kuin 500, mä uskon, että 500 menee rikki ja uskon, että 600 on niin kuin mahdollista ihan tällä logiikalla, että niitä ruskeavöisten omaan sarjaan saataisiin noin 100 osallistujaa. Mikä olisi tietysti ihan, niin kuin, ihan huikeeta, jos se 600 joskus toteutuu, niin huhhuh. No, vaikuttaa siltä, että Suomen BJJ-tilanne on niin kuin hyvässä pisteessä. Sanotaan näin, että se on edelleen lasten kengissä, mutta nyt, niin kuin, nyt se on jo semmoisen niin kuin kävelemään oppineen lapsen kengissä. No, toivotaan, että seuraavan kerran, kun puhutaan, niin se lapsi on juoksee sitten näiden kisojen jälkeen. Mutta musta tuntuu, että alkaa olemaan tässä, ellei jommalkummalla herralla ole jotain lisättävää. Ei mitään. Siinä tapauksessa kiitoksia ja odotamme mielenkiinnolla, mitä näissä kisoissa tapahtuu ja onko jotain mahdollisesti sitten purettavaa tulevina päivinä, mutta tässä vaiheessa niin ei muuta kuin osso.